Hyvää iltaa uutisten erikoislähetyksestä. Filosofi Sokrateen oikeudenkäynnissä on tänään luettu ehdollinen päätös. Valamiehistö päätyi äänestyksen jälkeen siihen, että Sokrates on syyllinen filosofialaitoksen amanuenssin raakaan murhaan, ellei uusia todisteita pystytä viikon sisällä esittämään. Rangaistukseksi säädettiin kuolema. Sokrates on siirretty vankilaan odottamaan tuomion täytäntöönpanoa. Tapahtumaketju sai alkunsa, kun jo Ateenassa toiminut filosofi saapui Haadeksesta maan päälle. Sokrates ilmoittautui yliopiston filosofian laitoksen opiskelijaksi, josta hänet kuitenkin erotettiin nykyopintoihin kypsymättömänä. Samaan aikaan filosofian laitoksen amanuenssi löydettiin raasti murhattuna. Yliopisto aloitti oikeudenkäynnin torilla filosofoivaa Sokratesta vastaan. Uutistoimitus järjestää nyt katsojille aiheesta pikagallupin, johon voitte vastata valitsemalla jommankumman seuraavista vaihtoehdoista. Vapautus tai kuolema. Uutiset palaa aiheeseen välittömästi, kun saamme asiasta uutta tietoa. Eupraten, kuten Sokrateella oli aikoinaan tapa tervehtiä. Minä edustan kustannusyhtiö Akademeia. Mä olen keksinyt julkaista lyhyen filosofisen mietekirjasi. Tai oikeastaan se on sinun mietekirjasi. Ja toi ei ihmiset jaksa lukea enää mitään paksuja teoksia. Me voimme tehdä tällä Sokrates-koululla paljon rahaa. Nimi vain sopimukseen, niin kaikki on selvää. Meidän on hoidettava vielä yksi asia. Katso, sinä tarvitset vielä pään mukaan. Sinun on valittava filosofinen näkökulmasi. Ota. Sokrates sanoi, että hän on viisas, koska ei luule tietävänsä. Tämä on aito skeptikon asenne. Käy vapauttamassa tämä mies kyseenalaistamaan lisää toimintaamme. Ota minut. Haluan olla mukana filosofiani suuren opettajan pelastamisessa. Sokrate on köyhä filosofian työläinen, joka on joutumassa porvarillisten vallanpitäjien uhriksi. Kaikkien maailman ruumiiden ja päiden on liitittävä yhdeksi joukoksi hänen vapauttamisekseen. Sokrates huusi, koira viekö, ja oli näin ensimmäinen eläinten oikeuksien puolustaja. Käydään pelaamaan. Sokrateen vapauttaminen lisää ihmisten tuskaa, kun kyselevä parmo on heidän kimpussaan. Lisäksi Sokrates kärsii itse. Hän menettää mahdollisuuden tulla epäoikeudenmukaisen teloituksen kautta historiassa kuolemattomaksi. Lähdetään! Älä tapa, on käsky. Ota minut avuksesi, estäisesi Jumalan tahtoa vastaan rikkomisen. Vapautetaan Sokrates. Ota minut. Haluan olla mukana filosofiani suuren opettajan pelastamisessa. Katsos nyt. Nyt sä olet täydessä valmiudessa viemään sopimuksemme mukaisen tehtävän loppuun. Tämmöset filosofiset hankkeet vaatii erityisesti sellaista ravistelevaa otetta. Kaiken kuulemasi sä voit aina tarkistaa tuolta muistista. Ota muistiasi tutkimalla. Sä löydät kaikista kuulemistasi filosofisista käsitteistä ja nimistä lisää asioita, joita sä muistat. No
Näitä ja muita aineistoja sä voit käyttää kirjassasi. Mutta kaikkein tärkeintä on kirjoittaa itse mietekirjaa ennakkoluulottomasti. Valitse nyt, mille pohjalle alat kirjoittaa. Pääkopastasi näet itsekin, kuinka pitkälle kirjoituksesi on edennyt. Kulkeessasi joissakin paikoissa edellytetään suurempaa seppelettä. Ilmeesi kertoo, toimitko filosofiasi mukaisesti. Minä tulen seuraamaan sopimuksemme toteutumista koko ajan. Filosofisia hetkiä. Sokrateen apuna oli hänen sisäinen äänensä, Daimonion. Minä olen Daimonion, jonka voit halutessasi kutsua tueksesi. Museonin kautta pääset filosofiseen kirjastoon. Ja kartan avulla liikut tässä maailmassa paikasta toiseen. Kartan avulla liikut tässä maailmassa paikasta toiseen. Ei kaveri, ei tänne nyt noin vaan sisään tulla. Minun tehtäväni on toimia tämän tieden maailman portsarina. Hetkinen, tarkista valmiutesi. Olen pahoillani, mutta sinulla ei ole vielä tarpeeksi hattua tähän paikkaan. Sinulla minä jatkaisin vielä vähän kirjoittamistasi. Ennen kuin voin päästä sinut tieteen pyhättöön. Huomenta päivää. Kirjoitan nyt hyvä ihminen jotakin, että sä muuten saa millään tätä tehtävääs valmiiksi. Kartan avulla liikut tässä maailmassa paikasta toiseen.
Olenko minä sinulle vain jokin esine? Meidän on murrettava filosofia, joka alistaa naista. Eläköön Hypatia, feministisen filosofian. Jaha, hyvää päivää ja tervetuloa kahvila hautamaan. Zenon puhui kilpikonnan ja nopean Akilleuksen juoksukilpailusta. Kilpikonna lähtee matkaan. Aina kun Akilleus saavuttaa kohdan, jossa kilpikonna juuri oli, se on ehtinyt hieman eteenpäin. Näin jatkuu loputtomiin. Eikä Akilleus koskaan pääse kilpikonnan ohi. Toisin sanoen, tämä tilaus ei koskaan saavu pöytään. Olen ruumiin kuiva ravinto-osa. Anaximandroksen mukaan ihmiset muistuttivat alunpitäen toisenlaista eläintä. Nimittäin kalaa, jonka juuri tilasit. Anaxagoraan mukaan kaikessa on kaikkia osia. Kuivatussa hedelmissä on ihmisen osia, mikä selittää sen, että hedelmä voi syödessä muuttua ihmiseksi. Voit ajatella, että tämä koktailisi on heijastuma tai jäljitelmä tämän drinkin platonisesta ideasta. Voisi sanoa, että baarimikon resepti vastaa ideaa ja yksittäinen juoma tämän idean ilmentymä. Olen kaksijalkainen höyhenetön eläin. Ihmisen minusta tekee se, että jäljittelen ihmisen ideaa. Toisin sanoen, olen aistimaailman kopio ideamaailman täydellisestä ihmisen mallista. Hei, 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 hei.
Sokrateella oli tapana kuleskella ihan tavallisten ihmisten keskuudessa ja filosofoida ihan arkisista aiheista. Mun mielestä sun kirjaseen sopisi hirveän hyvin kappale vaikka ruuan etiikasta tai ihmisen suhteesta eläimiin. Rakkaat seurakuntalaiset, Jumala on rakkaus. Joka rakastaa on yhteydessä Jumalaan. Kuulkaa Raamatun sanoja, laulujen laulun kauniina helkäviä säkeitä rakkauden mahdista. Kuinka kaunis oletkaan, kalleimpani, kuinka kaunis on sinun katseesi. Kyyhkyjä ovat sinun silmäsi, hunnun verhoamat. Sinun hiuksesi ovat kuin mustien vuohien lauma, joka karkaa alas Gileadin rinteiltä. Sinun hampaasi hohtavat valkoisina kuin vastakerityt lampaat vedestä nousseet. Ne ovat kuin karitsat kaksittain, ei yksikään ole pariaan vailla. Sinun huulesi ovat kuin purppura nauha, suloinen on sinun suusi. Te ihmettelette mielissänne, miten Jumala voi rakastaa. Edenin tapahtumat olivat totisesti paradoksaalisia, järjen ylittäviä. Jos sallitte, tunnustan teille oman epäilykseni kolmen paradoksin muodossa. Tulkitko niitä Pietarin lausumiksi Herransa kielloiksi, vaan nähkää ne totisen uskon etsinnän merkkeinä. Ensimmäinen Eden paradoksi. Jos hyvä tarkoittaa Jumalan rakastamaa, niin julistus Jumala on hyvä tarkoittaa, että Jumala rakastaa itseään. Silloin päädymme jumalalliseen egoismiin. Hänkö ajatteleekin vain jatkuvasti olevansa kaikki voipainen ja kaikki hyvä? Jumalan kuvina mekin kierrymme itseemme rakkaudessa. Toinen Eden paradoksi. Mitä Jumala rakasti ihmisessä ennen syntiin lankeemusta? Ihmistä ei ollut olemassa ennen lankeemusta, koska hän oli täysin Jumalan tahdon mukainen. Ihmisen täytyi valita vapaus, kuten Luciferin langenneen enkeli. Jumala saattoi rakastaa Edenissä vain itseään. Hän pettyi, kun ihminen, eli toinen, ei ollutkaan täysin hänen tahtonsa mukainen. Jumala ei voinut enää rakastaa ihmistä, joka ei ollut hänen tekemänsä, vaan päätti vapaudellaan tehdä itse itsensä. Jumalan kuvina mekin pyrimme muuttamaan toisen itsemme tekemäksi.
Kolmas, Eden paradoksi. Miten voi käskeä rakkauteen? Voiko rakastaminen olla velvollisuus, kuten rakkauden kaksoiskäskyssä? Voiko olla mielipuolisempaa ja julmempaa vaatimusta? Jumalan kuvina mekin käskemme rakkautta. Totinen usko mittautuu rohkeudessa heittäytyä. Uskon kohteen täytyy olla Kierkegaardin sanoin absoluuttinen paradoksi. Ihmiseksi tullut Jumala, joka on samalla sekä ajallinen että ikuinen. Vain uskoessani mielettömään uskoni on täysin puhdas. Rakkaus on samanlainen paradoksi. Rakastaisin todennäköisesti jotakuta toista, jos nykyistä rakastettuani ei olisi, ja tämä suhde olisi lisäksi minulle täsmälleen yhtä merkityksellinen. Silti on totta, että juuri tämä suhde on minulle ainutlaatuisesti erityinen. Rakkaus osoittaa ihme voimansa siinä, että se on ikuista. Se voisi kohdistua keneen tahansa. Ja se on totta vain tässä ja nyt, sillä vain juuri oma rakkaani saa minut elämään. Tertullianus sanoo kristillisestä Jumalasta, uskon, koska se on mieletöntä. Joka on kerran rakastanut elämässään, ymmärtää, miksi on rakastettava juuri siksi, että se on päätöntä. Miksi et sä puhu sun ruumiin kielellä mulle? Nuoruudessaan Platon sepitti monia kauniita runoja. Esimerkiksi tämän kauniille, komealle, Agathonille. Suudellessani Agathonia oli sieluni huulillani. Siihen se tuli, juopunut raukka, kuin olisi tahtonut siirtyä häneen.
rakkaus. Mulle kuule tuli nyt semmonen idea. Sun kirjas luku rakkaudesta, niin se on erityisen tärkeää panostaa siihen täysillä.